No niin, jatketaanpa matkaa nyt tällä lailla näin. Katsotaan, miten se onnistuu. Näkyy sitä vesimäärää, joka sillä on. Saapa nähdä, miten tuli kesämökille käynyt. Piipahdetaan tällainen nopea reissu täällä kuningaskunnassa. Vielä ollaan. Suomessa ollaan vielä. Välkommen till kungariket Sverige. Eli nyt vaihdettiin valtakuntaa. Ollaan Ruotsin ylitorniolle menossa. Tässä oli ennen Ruotsin tulli. Ei ole enää. Siellä ne tuli miettää rauhassa sai levätä. Olen kerran käynyt herättämässäkin yhden, kun mulla oli asia niille, niin siellä se yläkerrassa oli nukkumassa. Ruotsin ensimmäinen vanha tulli, oikein vanha tulli, niin se oli tässä näin. Yhden pikkuinen para työmaakoppi, jossa ne istuivat. Täältä pääsee Överkaliksi Haaparanta pajalle. Kaikki kolme paikkaa on tullut käytyä läpi. Näin. Vähän naunaa tiedän. Tässä ajattankin. Tämä on tämmönen pikkuinen kyläpahainen.
pyörätä tehty. Täällä on trafiikki. Siinä on tuo eteessä tuo kirkko ja siinä tämän kylän vähän ainakin loppu. Tää tulee Pajalatie. Pajalan tie tulee, mutta me ei mennä sinne, vaan me nousemme tästä ylös. Poliisitalo tuolla ja noin, tuolla piilossa. Kysy, että jelläkö tässä Korsningissa höykerreikeli vai ei? Ennen bensasema, mutta ei ole enää. Kaikki tarvittavat löytyy tältä huoltamolta. UK-huoltamo. Näkyy sitten Ikka Stormarkina. Silloin kun se tuli, se oli erittäin iso kauppa, mutta ei se... Supermarkettihan se olikin. Se on niin kuin se Suomen K-kauppa. Siihen on viinakauppa tuossa, no Systembolaget. Aikaan, niin tässä huilaa vesi yli tästä näin tässä, mutta tämä notkon jälkeen
Tässä se ruukaa virrata sitten. Sitten on se vielä pari metriä, kyllä se sen tekee. Se joka vuosi on sen tehnyt. Nyt olemaan Suomen puolella. Tuolla ylhäällä, tuolla. On kamera sitä menneen kuva sitten Tornion tulle. Tässä oli ennen Suomen tulli tässä. Ne on purettu. Siinä oli ennen rajahovi. Ravintola rajahovi, mutta ei ole enää. Muistan hämärästi vuoden 1968. Silloin oli keväällä sellainen tulva, että tämä tie suljettiin, tämä tienpätkä tästä näin. Muista kuinka monta päivää se on ollut suljettu, mutta sen vaan muistan, että käytiin täällä katsomassa. Oli vettä. Paikka mikä tuluvii tässä kohta puolin. On tämä AG-laake tässä. Pyörällä täällä käynyt, että pyörätie on ollut poikki veden vallassa. Tämä tässä on erittäin tulvaherkkää aluetta. Sillä on napapiirin tankkauspiste. No niin, tämä tästä. Kiitos, jos jaksoitte katsella. Heippa!